Suomella on uusi Armi Kuusela. Mun taisi olla viime viikolla näin hyvä paikka, mutta minä samalla on huulikunaa pari. Poskessa. Näetkö sä Saaraa? Tossa ei, kato joku muu naiset täällä bussailla. Minä tietysti innostuin tästä X-Factor-menestyksestä niin paljon, että päätin lähteä Lontooseen ja olin siellä semifinaalissa livenä studiossa paikan päällä kiljumassa Saaran nimeä. No, nyt mä löysin tän sankarin täältä. En mä oo mikään sankari. Oothan. Kerroliharjoitukset oli mennyt hyvin. Nyt me jonotetaan, nyt päästään sisään. Kyllä. Sua ei edes jännitä. Mä oon ihan tärissä, mä oon tuolla pubissa ja merille ei ois kiire. Joo. Niin. Mä otan ihan rennosti. Tässä on kuitenkin jo monesko viikko tää. Okei. Okay. No, miltä nyt tuntuu, Mikko? Mä melkein yllän noihin tohon Sharoniin ja noihin. Ollaan niin lähellä. Kenestä sä oot eniten innoissus? Sharonista. Mä oon Nikolesta. No niin. No okei, on mun mielestä Simonkin aika sarmikas. Ei, kyllä Sharon on se juttu. Musta on niinku se hyvä läppä niistä, monet kasvot silloin ollut ja kaikki. Se on ihan rehellinen. Ja se on. Ja pakko sanoa, että se on tuolla kulisseissa hirveän sydämellinen ihminen. Se ottaa aina silleen, että se on niin, aina tulee antaa poskipusut ja on silleen, että se tuolta myös nyt näkemään, kun istutaan tässä, niin se näyttää aina mulle sydäntä ja on silleen, että hei, mä oon tässä. Mutta kun se kämmi aina juttu ja mulle tulee semmoinen olo, että se on aito. Nimenomaan, se on kaikki jo käsikirjoitettuja. Ja se lentää joka viikko jenkkeihin, niin se on varmaan sekaisin aikaerosta ja kaikista. Oikeesti? Joo. Se lentää joka viikko jenkkeihin töihin. Kuuluu. Täällä meitä on muutama. Mun mielestä meitä suomalaisia kohtaan on vähän epäreilua ajatella, että me ei olisi tykätty Saarasta ennen kuin hän menestyi ulkomailla. Siis jos Suomen kansa olisi saanut päättää, niin Saarahan olisi lähdetty tänä vuonna edustamaan Suomea Euroviisuihin, mutta tuomaristo päätti toisin. Suomalaiset on äänestänyt Saaran myös kakkoseksi talentissa Voicessa ja tänä vuonna vuoden homoksi QX-skaalassa. Eli kyllä me voidaan sanoa, että suomalaiset on aina tykännyt Saarasta ihan hyvällä omatunnolla. Mutta ehkä siinä on jotain perää, että suomalaiset levyyhtiöt ja tuottajat ei ole löytäneet sitä juttua, mikä Saarassa on kiinnostavaa, koska onhan se aika outo lintu. Eli varmaan heillä on tällä hetkellä jonkinlainen pisto sydämessään. Nyt on suoralaitos päättynyt, mutta tosi rankkaa, kun meidän pitää odottaa, kun tänne tulee Lady Gagaa ja sille rakentaa tämmöistä lavaa. Nyt X-Factorissa Saaran kokemus monista kotimaisista television laulukilpailusta kyllä näkyy, sillä Saara on jotenkin tasaisen hyvä kaikissa esityksissään ja hänellä on myös mukana oma manageri/tyttöystävä Meri, jonka osaaminen näkyy tosi paljon. Esimerkiksi somessa Saara on selvästi ahkerampi ja strategisempi kuin hänen kanssakilpailijansa ja tästä on valtavasti hyötyä. Miksi sä oot aina noin energinen? Mulla on adrenaliinia. Tää on ihan hauskaa. Mä olin steppaamaan. Ihmeellisintä ja ehkä juuri sen somen ansiota on se, että miten Saara on saanut britit puolelleen. Siellä studioyleisössä, kun alkoi ne Saara huudot, niin ne alkoi briteistä eikä meistä suomalaista kiljujista. Ja nostan kyllä briteille hattua tässä, koska ajatelkaa nyt, jos Suomen televisioon laulukilpailuun ilmestyisi joku laulee jostain ihan pienestä Never Heard-maasta, ja sit se olisi vielä lesbo kaiken päälle, niin ei ihan pienessä ajassa Suomenkaan kansaa voidettaisi puolelleen. Saara on ollut jotenkin niin vilpitön ja aito ja tietysti tosi taitava, että tää on onnistunut. Ehkä Saara-ilmiö on ollut briteille jonkinlainen vasta-aalto Brexitille. He pystyy nytten osoittamaan, että ulkomaalaisetkin voi menestyä edelleen Britanniassa. Tämä on kumminkin ollut aika niin kuin ikävien uutisten vuosi. Paitsi Brexit, niin Trump, eikä Suomen saatu edes Guggenheimia, niin jotenkin nämä niin kuin änkyrät ja kaiken muutoksen ja hyvän vastustajat on tänä vuonna pärjänneet maailmalla ja Suomessa. Ja nytten Saaran tarina osoittaa meille monille, että hyvä voi voittaa ja taitavuus ja ahkeruus on se, millä edelleen voi tässä maailmassa pärjätä. Se kaikista kiinnostavin osa tätä X-Factor-tarinaa alkaa, kun kisa on päättynyt. Eli mitä Saara tekee kisan jälkeen, ketkä tuottajat, levyyhtiöt hänestä on ehkä kiinnostuneita. Ja
onko Saaralla vastassa ne tasan samat ongelmat tästä genrettömyydestä johtuen, jotka hänellä oli myös Suomessa levyyhtiöiden ja tuottajien kanssa? Vai meneekö tämä niin kuin Simon Cowell on itse asiassa vihjailu useamman kerran, että hän tykkää Saarasta juuri pikkasen outona? Niin voisiko olla niin, että Cowellilla ja hänen tuottajatovereilla on päässä jo joku ajatus siitä, että Saara ei oiskaan genretön, vaan hänen juttunsa olisi ihan oma genrensä? Underdogien menestystarinoita on mahtavaa seurata. Olipa ne sitten Briteissä tai Suomessa tai missä tahansa, se on universaalia. Ja siksi Saaran tarina on just nyt niin kiinnostava. Ja kiitos Saara, että me ollaan päästy mukaan tähän tarinaan. Sä oot paitsi näyttänyt oman itsesi telkkarissa, niin myös somessa. Me on päästy iholle, kiitos siitä. Sä oot paitsi taitava laulaja, myös rohkee ja esikuva monelle meistä. Kiitos. Kiitos, että mä sain tulla tänne. Ihanaa, että tulit. Ja kiitos sulle, että katsoit tämän videon ja mulla oli näin mahdollisuus tallentaa mun Lontoon reissun kännypätkät johonkin muotoon. Ja hei, tää video... Kännypätkät. Mä sanoin kännypätkät. Okay. Niin, siis että sain nää mun kännypätkät tallentaa tähän muotoon. Ja tää video ei lopu tähän, vaan se jatkuu tuolla kommenteissa alla, niin olisi kiva kuulla susta, mitä mieltä oot änkyröistä, Guggenheimin vastustajista ja tietysti Saarasta. Jatketaan keskustelua siellä. Ja hei, ois aivan ihanaa, jos sä tilaisit mun kanavan, koska edes Asmo ei tilaa mun kanavaa. Aikuiset ei osaa tilata. Niin se tarkoittaa sitä, että sun pitää lokkautua sun Google-tilille ja käydä klikkaamassa tilaa. Ja jos tää video olisi hyvä, niin voisit vielä vähän peukuttaa. Mutta sillä välin, kun puuhaat tämän parissa, niin se on moro. Nähdään pian ja muista rakastaa itseäsi.